13 starttaa Sofia Pitsoen Contessa. Valmistautuu Fredriksson, Toikka ja Sammalmaa. Henna Vahantila toisesta vaiheesta 0 virhettä, aika 43.92 ja tässä vaiheessa kolmanneksi. Kotimaiset avainlipputuotteet hevosrehut Criolla Trop ja Criolla Pull on tarkoitettu kilpa- ja harrastehevosille. Ne sisältävät oikeassa suhteessa kaikki hevosesi tarvitsemat kivennäiset, kivenaineet, vitamiinit ja ammoniakhapot. Kisatarjouksena nivelongelmiin ja kovaan rasitukseen tehokas ja suosittu Criolla Glucomix HA ja MSM. Nyt myös uutuus supertehoa nivelille, jänteille ja hankositeille Criolla Six Bar, jossa mukana tehoaineiden lisäksi myös kollageeni. Tarjolla myös magnesiumia Criolla Mangam plus BE ja helteille nestemäinen ja tehokas elektrolyykki Criollo Electric Am. Kotimaisissa Criolla-rehuissa on panostettu nimenomaan erinomaiseen laatuun. Tervetuloa tutustumaan esittelypisteeseen kahvion vieressä. Loppuuko se jo?